6201 lupaa hyvää opastusta. Hyvä, kiitoksia, moi moi. No siinä vielä ei se katkaisi, se vaihto katkaisi aina kakkoseen, se on jonkunlainen valinta. Mulla ei taida ole mitään, mikä tää menis rikki, mikä ei oo muut edes. Mulla ei oo mitään väliä. Tuntuu, että se on vanhassa.
kello on sitten pohjat kukkulistumaan. Hauska kuulut ekarin launien kello. No siinä monta raidetta siinä lakkurissa on yksi. No niin, se oli pääopasti. Ainakin se, muistaakseni nykyään on sitten tietty joskus ollut varmaan tiedä siellä vaan myös niin. No mut kyllä siihen päähän niin ei pointti, että pääsee siihen raiteen. Plus et ei siellä välttämättä ihan kauheasti vaan noin. Sehän on 11 se maksimi mitä ne pitää siinä. Toi on kyllä aika monen tietty kyllä tossa. Oh. Thank you.
harrastaja toimittaja, joka kirjoittaa artikkeleja ja mitä teet. Tässä on nyt ollut paha, niin tämäkin on aivan erinäköinen nyt. Mitä se on ollut silloin ennen näitä ongelmia? Tässä on raivattu käy paljon. Mistä vetoo, että se happo seisoo siinä asemalla yhden sen jälkeenkin, kun ne se kertoo? Se seisoo aina. Sekin on hyvä, kun mä en jaksa kaivaa, mutta saatte kuvan, kun tähän heikastaa tuolta ja tämän kokonaan pois. Niin, joo. Pitää olla vittu joku viisakku.
hetkellä mulla se on semmonen mini-tripodi. No joo, mutta toi kattaa melkein paremmin tässä. Siis joo, ei mä mietin, mä olisin itelleen voinut kans ottaa. Ah, niin joo. Se saa tohon nopeet kuulua. Se olisi voinut olla ihan jäätä. En tiedä, miksei se on aina mun. Nää on ihan kivoja nää tota... videot, mitä saa kuvaa luokkaa, niin ne nyt on hyvä sääkin. Ja näkyy kaikki rataelementit hyvin, kun ei ole liikaa puskaa vielä. Siellä on kans mennyt vaikka mitä teollisuusraiteet läpi. Vanhan Tampereen tie yli siin tota, Tampereen tien Prisman ja Räntämäen läpi. Sielläkin on joo. Muistan lapsena tuli meni DV15 yhden HKV-valla. Okei. Ja SKS-hän kiipes sinne tota... tota noin niin... Jämijärven PP Vävlin tolppaan. Se Emil kiipes matkalla Raisiossa yhteen linkkimästä 80 metriä. No mitä ihmeessä? Joo, meidän pystyy 1630 niin jonnekin sinne asemasuuntaan odottelemaan. No mennään näillä puheilla, kun ei mene sinne sitten mitään tekemistä. Joo, tai heti kun siitä vapautuu reitti, niin sitten. Eli käytännössä, kun se on kukittaut lähtenyt, ei tarvi odottaa. GoPro on johonkin tonne kiinni. Niin joo, se tulee. No heti kun joo, se on tullut. Kun... joku on tehnyt joskus. VR:llä esimerkiksi jotain niitä virallisia videoita, missä ne on veturissa GoPro tuossa sivussa. Tai vissi osa niistä ne on ottanut sillä ovikameraa. Niillähän on edoissa ne ovikamerat. No niin, 6620 lupa. No niin, hyvä, kiitos. Tuossa on hyvä, kun tuossa on tilaa kahden hengen sohvalle ja pienelle pöydälle. Niin, tää voi pitää jotkut kunnon bileet joskus. Ajella vaan 40 vierisiä takaisin ja istuttu sohvalla ja vetää sipsejä siellä ja katsoa maisemia. Arvi, ettei pääse privateen täällä sitten. Voi tehdä turva-asemalle semmoset drive-in. Ne voi sen McDonaldsille tehdä palautteen kehitysehdotus. Juu juu. Nyt semmonen kuljetuskäytävä siis Mäkkäriltä sen sillan alle. Ja meikä sinne on joku laituri, mistä on tilattu. Täällä tärisee aivan liikaa. Joo, 11 me mennään. Niin, joo, ei, joo, sorry. Joo.
11 venailee. Vartti. Ja lähtee heti päästään, kun se on tullut se sieltä sinistä. No niin, mutta se on hyvä. Siellä on kunnon satsi vasemmalla sinisiä, sitten lisää sinisiä. Sitten hylättyjä heilejä. Melkoinen satsi, onko siellä joku... EXPT-letkap siellä. Siinä on kunnolla tavalla. Tuommoinen tekari plus EXPT olisi kyllä aika kova. Siinä olisi se A-haunut. Joo, ai että. Sellaisen kaudun menis kuule. Miti sä voisit vaihtaa sen länttähatun silloin synttärinen siihen. Tekaria plus EXPT. Se olisi päällikköjen juna. Jyry saa meille tekarilla ja EXPT. Se on. Me ollaan suunnitellut Mitren 30-vuotisjuhlaksi. Vuokrataan Porhan lättähattu Oulusta Fyrysalmelle ja takaisin. Se on melkoinen reissu siinä. Niin ja tämähän on yllätysreissu, että älkää kertoko. Ei. Jos se toteutuu, niin siitä tulee kyllä aika legendaarista. Totta kai se toteutuu. No niin, äijä on suunniteltu. Niin. Kysyjä sitä, että mitä se tyyli maksaa. Tili tyhjäks vaan ja ei paljon painoa mitä maksaa. Kysyit sä jo jotain arvioa? Siis kysyin. Hää? No paljoks? Oliks se ne mistä me puhuttiin silloin? Kahden vaunun 1800 ja kolmen vaunun 2400. Noni. Kaks varmaan riittää. Kaks riittänee. Tuskin sinne mitään jäätävää määrää porukkaa. Pieni ja tiivistuva. Joo, ei meillä ole silleen. Paljonko siitä tulee matkaa? 200, vähän yhteen suuntaan. Se on koko päivän reissu melkeinpä, kun siinä on noin ruokailut ja muut välissä. M-saaressa kun käytiin, niin aamu 6:00 oli lähtö ja ilta 10:00 takas. Joskus 6 vuotta sitten. Siinä oli se teatteri, mä kävin Suomussaamen kesäteatterissa. Se oli jotain kolmen tunnin esitys. Tai se kuului siihen lipuhintaan. Ai että on super tosta pitää. Juu, toi TV on kyllä nätin näköinen. Tuolta on muuten purettu se vanha vaihdekoppi tuolta. Ai se on vihdoin purettu, se siis oli ihan järkyttävässä kunnossa. Mut se oli siinä vielä niinku, ei sit oo kauaa. Teillä mentäis vaikka johonkin 8:1 pitäis päästä. 081 kukittaa olta. Se on Toijalan paana vieressä ne päättyvät. Joo, 073 ja sitten lopulta on tarkoitus mennä. Joo. Uuskuus 202 on lupa. Hyvä, kiitos, moi.
Boeing 6202 lupa oli pääavasti. Joo, 073. Kiitos. Joo, moi.